Viikon videovinkkeissä tänään erikoisjakso. Laatikollinen 3D-elokuvia. Älä siis vaihda videota. Joo, sit tuossa tosiaan vähän aika sitten tein tuossa videotalkissa, eli mun englanninkielisellä kanavalla, niin tein tämmösen 3D-filmispesiaalia. Kun mulla nää nyt sitten tällä laatikossa on, niin mä ajattelin, että no kun tässä tää videovinkit ohjelma tulee, niin siis mä voin tehdä tämmösen videovinkit sitten samalla suomen kielellä. Eli tässä on tosiaan laatikollinen filme, ja käydään tässä sellainen kohtalaisen nopeeseen tempoon läpi. Mä käyn näistä osan läpi, ja sitten osa tulee tohon roskasäkkiin. Nää on siis tosiaan tämmöstä vähän enemmänkin genrefilmikamaa, eli tästä puuttuu kokonaan niinku 2000-luvun uudet nämä 3D-elokuvat. Ja tässä on niinku vaan käsitelty semmosia niinku näitä Blu-ray, niin sanottua Blu-ray 3D-formaattia, eli siis semmoiset, jotka on formatoitu niin sanottua aktiivilaseja varten, eli nämä ei ole semmosia punaviherlasi. Ja mä tosiaan käsittelen niinku 70- ja 80-luvun 3D-elokuvia, en mitään siis tosiaan näitä uudempia avateria ja semmosia kuräpaskoja, vaan näitä kunnon klassisia filmejä, joista mä itse asiassa tykkään aika paljon. Nyt aloitetaan tää 3D-ekskursio sitten tämmöisellä elokuvalla kuin Creature from the Black Lagoon, eli klassinen 50-luvun science fiction filmi, jonka sitten Catchmatch featuroi tossa 50-luvun Skifi-elokuvat spesiaalissa, mikä tuossa viime kesänä oli, eli kesällä 2022. Tää leffa on vuodelta 1954 ja tän on ohjannut tosiaan Jack Arnold, eli mies, joka tunnetaan tosi klassisena 50-luvun ohjaajana näistä science fiction filmeistä ja ehkä kenties se tunnetuin. Ja tässä näyttelee Richard Carlson, eli sama äijä siis, joka oli sitten myös muissa Jack Arnoldin filmissä, kuten Tarantula ja sitten Incredible Shrinking Man. Ja Creature, jatko-osassa Creature, Revenge of the Creature, tai mikä se oli. Sitä ei mun mielestä tehty 3D. Mutta joo, tää on tosi kauniisti tehty elokuva, eli tässähän on klassinen tarina, missä porukka menee viidakoihin, ja ne menee sen Black Lagoonille, jossa sitten on tämmönen esihistoriallinen monsteri, mikä sitten blokkaa niiden pääsyn pois sieltä laguunilta, ja sitten alkaa niitä jahtaa. Eli tämmönen justiin survival horrorin tämmönen esikuva. Mutta se, mikä tää tekee tosiaan niin kuin tästä spesiaalin, on nimenomaan tämä Creaturein tämä design, eli Universal Picturesin tuottama, ja tämähän oli sama firma, joka on tuottanut toi Frankenstein ja Dracula ja muumiot ja nää, ja tämä niin kuin mielletään heidän sitten tämmöiset viimeiseksi niin kuin klassiseksi kauhumonsteriksi. Ja täytyy sanoa, että tämä puku, mikä tässä, tämä monsteripuku, mikä on, niin tosi aidon näköinen ja sulavan näköinen, ja saakeli, että se vetää niin kuin oikeasti veden alla, ja vittu, tää on kuvattu oikeesti veden alla niinku 3D-nä sen ajan tekniikalla, että siis todellakin saa nostaa kyllä hattua. Ja tää 3D-efekti tässä filmissä on todella siis niinku hyvin käytetty ja niinku mukaansa tempava. Esimerkiksi se heti alussa, kun siellä näkyy semmonen fossilisoitunut creaturein käsi, mikä tulee sieltä multa tai jostain niinku tekö savi seinämästä, niin sitten kamera menee siihen tällä ja se näyttää niin kuin wow, että tässä on kyllä siisti 3D-efekti, ikään kuin se tulisi televisiosta ulos kyllä. Ja tosiaan niin kuin sanottu, niin kuin siis kaikki nämä vesikuplat ja tällä, niin kuin kaikki tämä vedenalainen toiminto, se on niin kuin ehdottonta silmäkarkkia, että täytyy sanoa, että toteutuksesta kyllä niin kuin täyskymppi kyllä niin kuin 3D, ottaen huomioon mitkä nämä puitteet on. Ehkä vähän tosiaan voisi ehkä ollut tiivistämistä vielä siihen loppua kohti, mutta muuten kyllä oikein solid elokuva kyllä, mistä moni on ottanut mallia. Sitä kyllä mä varmasti 4 tähteä annan ainakin tässä tämän jakson 3D-kastissa kyllä. Suosittelen, kannattaa katsoa kyllä. Sitten seuraavaksi oli taas jälleen kerran 50-luvun matskua ja jälleen kerran Jack Arnoldilta, eli It Came From Outer Space vuodelta 54, eli tää oli se edellinen filmi. Ja tää oli periaatteessa semmonen 3D-boomin, ehkä voi sanoa, että käynnisti. Eli olisiko tää ensimmäinen ison budjetin 3D-elokuva, sit ainakin science fictionissa, mikä sitten toi tämän suuren yleisön tietouteen. Eli mustavalkoinen elokuva tämäkin, kuten toi Creature from the Black Lagoon. Ja tässä on siis ideana se, että UFO laskeutuu keskelle jotain tai aavikkoa ja siinä on pieni kylä lähellä, ja sitten toi äijä, joka tässä näyttelee, niin toi jälleen kerran Richard Carlson, niin ja sen muikkeli siinä sitten Barbara Rush
niin ne näkee sen UFO ja sitten kukaan ei tietenkään usko, koska se hautautuu sinne hiekan alle, kun se sortuu se luolama, mihin se on pudonnut, tai se kraateri. Ja sitten kuinka ollakaan, niin joukko UFO-olioita sitten, mikä näkyy sillain niin kuin sen UFO-olion silmistä kuvattuna, sen niin kuin point of view. Eli tämä taisi olla ensimmäinen elokuva, kun käytti tätä point of viewta, niin se, ne sitten kaappaa ihmisten mieliä sitten ja tekee niistä tämmöisiä mind control zombies. Eli hyvin tämmöinen klassinen 50-luvun science fiction efekti. Mun mielestä tää 3D-ulottuvuus, mikä tässä on, niin se ei ole välttämättä niin immersiivinen kuin tuossa Creatureissa, koska tää enimmäkseen se efekti keskittyy siihen silmän, niin kun, tiedätkö, se on niin kun, ihan hienosti tehty. Ikään kuin siinä on semmoinen niin alienin silmäkalvo päällä, kun se on niin kun, kuvattu se, niin kun, sen alienin silmistä. Mutta no, parempiakin on, että se ei ollut, siis täällä ei ole missään nimessä niin kun, tiedätkö, vaikuttava kuin tämä Creaturein efekti, mutta ihan ok ja siis elokuvana ihan hyvä. Kyllä mä tälle 3 tähteä annan kyllä, että ehkä jopa 3,5. Sitten 50-luvulla pysytään vielä toistaiseksi, eli GOG, eli samana vuonna tehty kuin toi Creature from the Black Lagoon. Ja tää onkin sitten värielokuva ja 3D, ja tämähän oli hirveä restauraatioprosessi oli ollut sitten tässä elokuvassa. Tässä oli meidän dokumentti, että mistä vitusta ne löytää tän, niinku tän, tiedätkö, toisen niinku linssin siihen, että ne, tai toisen kuvakulman siihen, että ne saa sen 3D-efektin luotua. Mutta en mä tiedä, oliko se sen arvosta, koska niinku, mun mielestä tässä juuri ei käytetä tätä 3D-efektiä, kun ihan lopussa, missä tämä Gok, mikä on tämä robotti, niin sen kädet tulee sitten niinku kohti sieltä. Eli Gok on semmoinen robotti, mikä on tämmöisessä salaisessa maanalaisessa tutkimuskeskuksessa tai armeijan keskus USA:ssa sitten autiomaassa. Ja sitten tämmöinen äijä saapuu sinne, selvittelee, että siellä on murha tehty. Ja käykin sitten ilmi, että joku vieraan vallan näpit on pelissä ja ne sitten salaa ohjailee näitä gokkeja, että ne aiheuttaa ihmisten kuolema. Ja tää on niinku tämmöstä niinku science fiction pornoa, että tässä justin niinku tää elokuva keskittyy tosi paljon näihin tieteelliseen jargoniin ja tämmöiseen, mikä on ihan kinda neat, mutta en mä tiedä. Ehkä vähän liian pitkä semmoiseen. Tää kestää 85 minuuttia, mikä on ikuisuus tänä ajan elokuvassa. Ja myöskin, niin kuin sanottu, niin tää ei välttämättä tarvitsisi olla 3D. Ja tästä mä puhuin jo kyllä aika paljon siinä meidän 50-luvun lähetyksessä Catchmatchin kanssa, joten GOG 2 tähteä. Tässä on oi, Flesh for Frankenstein, eli Paul Morrison tai niin kuin Andy Warhol-tuotantoa, ja tässä mulla on Vinegar Syndromen mahtava julkaisu siitä. Tässä on paitsi 4K Ultra HD, mutta myös 3D-versio Blu-rayna tästä hienosta elokuvasta. Eli hyvin lyhykäisyydessään se, että tämä Udo Kier tässä näyttelee tohtori Frankensteinia, joka tekee kokeita. Hän haluaa luoda miehen ja naisen monstereita, jotka sitten parittelee jollain kumman syyllä sitten niin kuin jostain syystä näiden jälkeläiset sitten alkaisivat palvomaan sitten tätä Frankensteinin vallottavaan maailmaan, että semmoinen pieni suunnitelma tässä on. Ainoa vaan huono puoli, että Udo kiertää, tohtori Frankenstein tekee sitten pienen virheen ja tappaa sitten äijän, jolta se ottaa pään, mikä tulee hirviön aivoiksi. Ja sitten se sattuukin olemaan sillä, että tämä äijä, keltä sen pää tulee, niin se sitten tykkääkin enemmän miehistä. Joten se ei sitten kiinnostu tästä naispuolesta monsterista ollenkaan. Eli se on tämmöinen homomonsteri sitten. Joten voitte kuvitella, kuinka sitten tohtori Frankenstein on hyvin pettynyt. Tässähän on vetonaulana nimenomaan tää tämmöset gore-efektit, ja pitkään tää on ollut tämmönen graalin malja, että tästä näkee sen 3D-versio, ja oli kyllä hieno vihdoinkin nähdä tää tällä restauroituna kunnolla ja sitten katsoa ne 3D-efekti. Tässä on aika hyvin käytetty sitä 3D:tä, ja jopa se täytyy sanoa, että tää oliko se tuolla tehty tuolla Ginesittan studiolla tämä tohtori Frankensteinin tämä laboratorio, niin jotenkin hyvin osattu käyttää sitä niin kuin semmoista tasoefektiä tässä. Ja sitten kyllä siellä kaikkea suolia ja seipäitä ja irtopäitä tuodaan kameran eteen, että tämä on kyllä todella kummallinen kokemus, että kyllä 70-luvulla osattiin, tämä oli siis vuodelta 1973, eli hyvin varhainen elokuva ja tosi niin kuin erikoinen päätös kuvata tämä 3D, ja hienoa, että ne kuvas. Niitähän tuli sitten myös toi
Blood for Dracula tuli seuraavana vuonna sitten, tai aloitti heti tämän jälkeen kuvaa, ja sekin piti tulla 3D:llä, mutta se, että ei hitto, no, niillä oli niin paljon ongelmia tässä tämän 3D-efektin kanssa, että joo, ei tehdään ihan kaksiina kyllä. Mikä on sinänsä sääli, mutta ihan ymmärrettävää kyllä. Tämä on kyllä kulttielokuva, dialogi on hauskaa, efekti on hyviä, näyttelysuoritukset aivan uskomattomia. Tässä saa nauraa ja tämä oikeastaan kuuluisi niin kuin siihen roskaosuuteen, mutta kyllä se on kuitenkin mun mielestä tämä on jotenkin niin legendaarinen elokuva, että tämä kuuluu kyllä mun mielestä ihan oikeaan kategoriaan sitten. Ja tosiaan 4K Ultra HDkin löytyy tästä sitten, että jos ei ole semmoista 3D-laitetta, niin kyllä on hyvä julkaisu ja 3 tähteä. Ei kun siis vittu mitä helvettiä mä puhun. Kyllä, Blood for Dracula, nyt on ihan sekaisia. Flesh for Frankenstein, helpot 4 tähteä, ehkä jopa enemmänkin kyllä. Mutta mennään 4:llä nyt. Sitten 70-luvulla kuvattiin Thaimaassa 2 kung fu elokuvaa. Tämmöisellä merkillisellä systeemillä, joka Super Touch Lens System oli tää niinku patentoitu menetelmä. Eli jotenkin kuvattiin niinku semmoisella erikoisella linssillä kuvattiin näitä elokuvia niin, että saatiin niinku, se ei tarvinnut 2 kameraa, vaan jotenkin tää linssi niinku samalle filmille kuvasi sitten jotenkin rinnakkain nämä 3D-kuvat, joten tämä oli huomattavasti helpotti tätä prosessia ja synkronoita ja kaikkea, mutta joskin ei ilman ongelmia sekään ollut, että niin kuin hyvin tarkkaa puuhaa se silloin ennen digiaikaa oli kyllä. Eli tässä on Revenge of the Shogun Woman, eli tässä on semmoinen, että Kiinassa vanhaan aikaan sitten ilmeisesti oli niin, että jos joku raiskassut, niin jos sä olet tyttö ja joku raiskassut, kun sä oot nuori, niin sit sun täytyy mennä tämmöiseen Shaolin naisten temppeliin sitten. Ja niin sinne mennä opiskelemaan sitä kungfuuta ja näin. Ja niinhän tässä tämä päähenkilö tekee ja menee sinne. Kunnes sitten tämä sama rosvoporukka, mikä sitten on raiskannut, niin saapuu tänne luostariin sitten riehumaan. Ja kyllä nämä Shogun Womenit sitten antaa turpaa. Tässä oli hauskoja gore-kohtauksia. Tässä oli muistaakseni semmoinen joku ihme parru, mikä tuli perseestä ulos. Ja hiuksilla se yksi äijä taisteli. Tai sitten se oli tässä, mä en enää muista kumpi oli kumpi. Mutta siis nämä on ainoat nämä Super 3D, mikä tämä oli tämä Super... Super Touch Lens -systeemillä kuvatut elokuvat maailmassa, eli nämä 2 elokuvaa. Ja täytyy sanota, siis kummatkin, siis nämä pätee ihan samaa meininkiä, eli tässä dynastissa oli kyse oli taas jostain niin kuin vähän perinteisemmästä juonesta, eli semmoista juonittelua täällä dynastissa. Kummatkin nämä on siis sijoittuu niin kuin vanhan ajan Kiinaan sitten nämä. Mutta siis kummastakin voidaan puhua periaatteessa samaan aikaan, koska niin kuin, nämä on hyvin samankaltaisia filmejä, samoja näyttelijöitä on paljon ja samoja niin kuin hyvät koreografiat on tässä ja kyllä tässä on hyviä splatterikohtauksia molemmissa kyllä ja niin kuin sanottu se parru jommassa kun mä tuli perseestä ulos. Kyllä nämä on solidia viihdettä ja jopa olin kirjoittanut siihen arvosta, että tykkäsin ehkä jopa enemmän, mitä mä ajattelin kyllä. Varsinkin tästä dynastystä sitten. Tämä on oikein hyvä tupla feature, jos sulla sattuu olemaan A-alueen region vapaa Blu-ray, 3D Blu-ray soitin ja 3D töllö sitten jo. Annetaan molemmille 3 tähteä kyllä. Sitten siirtykäämme 80-luvulla ja siirtymme tämmöiseen elokuvaan kuin Parasite 82 vuodelta. Ja tämähän on siitä kuuluisa muun muassa, että tämä oli Demi Mooren ensimmäinen elokuva. Ja tämä on tämmöinen tulevaisuuteen sijoittuva science fiction elokuva, jossa tämmöinen hullu proffa sitten keksii tämmöisen parasiitin, joka pitää jotenkin niin kuin parantaa sua ihmisenä. Ja sitten se laboratoriosta paetessaan tai sieltä joutuu lähteen, niin se istuttaa sen parasiitin itteensä ja sitten siellä post-apokalyptisessa maassa se sitten vaeltelee ympäriinsä ja huligaanijoukko hyökkää sen kimppuun ja se parasiitti sitten pääsee siitä leviämään. Eli tämmönen kauhuelokuva, pienen pötitin kauhuelokuva, joka on ohjannut on Richard Band, eli tää justiin, mikä on perustanut sitten se Empire Picturesiin ja Full Moonin sitten myöhemmin. Eli tämä mies tunnetaan tosi paljon niin kuin tämmöisenä low budget elokuva-eksperttinä. Eikä tää ole yhtään Pekkaa pahempi filmi. Ihan ok, 3D-efektejä tää on täynnä ja hyviä goren purskahduksia kyllä, että
Ja siis tästä Parasiitista otetaan kyllä kaikki irti. Ei tämä mikään maailman paras elokuva ole, mutta niin kun, kyllä tämä niin kun kestonsa niin kun 85 minuuttia niin kun jaksaa kantaa kyllä ihan helposti. Ja siis onhan se niin kun tosiaan kurisiteetti se, että niin kun tämä Demi Mooren sitten ensimmäinen elokuva kyllä. Ja tämähän oli aikanaan Suomessakin elokuvateatterissa sitten ainakin... Mä oon ymmärtänyt niin ihan sikana leikattu, eli kaikki kolme nämä hienot 3D-efektit, goreiset 3D-efektit, mihin on nähty paljon vaivaa, niin ne on sitten, oli leikattu pois sitten tästä filmistä jo. Että semmonen kohtalo tällä. Sitten joo, hei, Richard Bandista puhutaan vieläkin. Hänen seuraava elokuvansa sitten 80-luvulla oli tämä Metal Storm, The Destruction of Jared Sin in 3D. Ja tässä mulla vanhanaikainen VTC-video VHS. Ja oli kyllä herkku, että vihdoin, kun tää on niin monta kertaa katsottu tää ja se traileri nähty VTC-videolla, niin oli kyllä hieno sitten viimeinkin saada sitten oikeesti The Destruction of Jared Sin ihan oikeesti 3D:n. Eli kyseessä on tämmönen post-apokalyptinen, Mad Max-tyylinen, ehkä enemmänkin Star Wars-tyylinen seikkailuelokuva. Eli vaikka tää on niinku tämmönen ehkä post-apokalyptinen universumi tässä, niin kyllä se silti on ehkä jotain, niinku, se on joku outer space tai joku semmonen, että ollaan toisessa planeetassa sitten, että se on... Niin outo maailma. Siellä lennetään kaikilla ilmalennokeilla. Siis tämmöisillä lennokeilla on ulottuvuuksien välisiä juttuja ja tämmöisiä. Sanotaan vähän niin kuin tämmöinen hiimän maa on tämä Metal Storm. Ja siellä sitten tämä meidän sankari vaeltelee ja etsii tätä Jared Synniä, koska se on Jared Syn on pahis, joka sitten on tappanut sen yhden äijän, jonka tämä sitten tytär niin kuin pyytää Jared Synniä, että sun pitää etsiä tämä sama äijä itse asiassa, se, joka tätä pahista esittää, niin näytteli myös Papa Galloa tuossa Mad Maxissa, eli selvästi on niin kuin tehty ainakin kotiläksyt tässä kyllä. Joo, niin tämähän elokuva on naurettavan lyhyt, tämä oli 84 minuuttia, mutta ihan oikeasti 10 minuuttia siitä pituudesta vielä niin kuin lopputekstit kyllä. Ja tämähän tehtiin niin kuin Jaws 3D, johon päästään sitten roskasäkissä, niin sen rinnalle sitten, kun haluttiin näille 3D-systeemille sitten elokuvateatterissa käyttöön, niin tämä otettiin siihen rinnalle ja tämä oli hirveän menestys sen niin kuin B-elokuvana, sen Jawsin, vaikka... No, ei tämäkään ole mikään tiedäkö niin kuin maailman paras elokuva, mutta siis kyllä tämä varmaan parempi kuin Jaws 3D. Mutta ihan... Niin, se vielä piti sanoa, että, niin kuin, siis, että tämä elokuvan ansiosta varmaan sitten tämä Charles Band sitten niin kuin perusti sitten tämän Full Moon-yhtiön sitten. Oliko muuten, sanoinko mä äsken tuossa Charles Band? Richard Band, niin. Niin vittu. Mä sanoin äsken muuten väärin, siis tämä on Charles Bandin ohjaama. Tässä on jostain syystä toi musiikki on pistetty tänne niin kuin ohjaajan kohdalle tässä, että niin kuin, kyllä. Tästä piti sanoa, että siis tämä on Charles Bandin, eikä Richard Bandin. Se on Richard Band teki musiikki. Ja hei, muuten oli Stan Winstonin efekti tuossa Parasitesta. Any case, mennään takaisin Metastormiin. Tässä on tosi paljon kohtauksia, missä ajellaan hiekkakuopilla autolla. Ne kuluttaa tosi paljon aikaa. Sitä on selvästi täyttöä. Mutta periaatteessa ihan ok 3D-efektejä. Varsinkin siellä lopussa, kun mennään siinä sitten liidokeille siellä semmoiseen ulottuviksi väliseen porttiin. Kyllä se on ihan makiaa katsottavaa kyllä. Ja tämä selvästi petaa niin kuin jatko-osaa, sit, mitä ei valitettavasti ikinä tullut kyllä. Mutta ihan nice try ja siis niin kuin ihan kengännauhapudjetilla tehty ihan niin kuin, tosi simppeli pieni elokuva ja kunnianhimoinen sellainen kyllä sitten kuitenkin lopussa. Eli tavallaan periaatteessa isoista lupauksista niin jokseenkin selviytyy kuitenkin kunnialla tämä Metal Storm. Ja joo, onhan tää kyllä tämmönen nuoruuden klassikko, että siis niinku pelkästään nostalgia se nostaa jo yhdellä pisteellä, joten kyllä mä annan tälle 3 tähteä sitten. Sitten vuosi oli 1981 ja tämmönen äijä kun Tony Anthony yhdessä Ferdinando Baldin ja sitten ton äijä, joka on kirjoittanut poliisiopiston Gene Quintano, niin innostuivat 3D-tekniikasta, koska semmosia ei oltu vähän aikaa tehty ja tekivät sitten tämmösen gore-westernin Coming at ya. Ja tää oli hirveä hitti ja käytännössä tätä voidaan syyttää siitä, että 3D-elokuvat koki pienoisen renesanssin siinä 80-luvulla, eli tuli tosiaan Jaws 3D, Friday the 13th,
3D, jene. Mutta Coming at You taisi olla se eka filmi, ja tosiaan tässä on siis yksinäinen kostaja sitten, joka muistelee tätä, että niin kuin hänet ammuttiin alttarille ja sen morsian on kidnappattu, ja tämä on niin kuin pankkiryöstäjä pariskunta. Ja sitten tämä yksinäinen kostaja, jota esittää Tony Anthony, lähtee kostamaan. Ja koston tielle, ja sitten periaatteessa siinä se filmi on. Tämä on hyvin tämmöinen abstrakti elokuva. Tämä on varmaankin mun suosikki, tai siis ei mitään varmaankin, tämä on mun suosikki näistä vanhoista 3D-elokuvista. Tämä on jotenkin niin, tässä on ymmärretty heti kerrasta siihen, että missä 3D-elokuvassa on kyse. Eli tämä on niin kuin hyvin tämmöinen, niin kuin sanottu, abstrakti ja tämmöinen, niin kuin, tämä on täynnä niin kuin pelkästään niin kuin tätä 3D-gimikkiä, sitä viljellään koko ajan, kaikkea tuodaan koko ajan ruutuja. Jo periaatteessa tämän kekseliäisyyden näkee jo niin kuin alkutekstijaksossa, missä Tony Anthony valmistautuu sitten kostoreissulle, ja sinne niin kuin alkutekstit tulee sillain niin kuin nokkelasti kirjoitettuna kaikkiin niin kuin ruukkuihin ja tällainen niin kuin suoraan niin kuin, tiedätkö, katsojan silmille sitten. Tässä on kaikki nämä efektit on tehty praktikaalisti kyllä tässä efektissä, ja sen kyllä huomaa. Tämä on niin kuin äärettömän hyvin tehty kyllä elokuva. No, tietysti joku voi sanoa, että täyttä paskaa, niin kuin nämä, varsinkin jos katselee 2D-versiona, ja varsinkin tänä leikattuna versiona. Tässä on mulla kalpea kosta ja sikana leikattu. Suomalainen kasetti. Mutta tässä muuten itse asiassa, mikä on kummallista, tässä kokonaan on, siis tämä verrattuna tähän Blu-rayhin, mikä on niinku, mä en löytänyt mitään tietoa tästä, mutta tämä on jotenkin niinku 2010 vuotta varten niinku uudelleen niinku leikattukin ja restauroitu. Eli tähän on lisätty tämmöisiä mustavalkoisia kohtauksia, missä on niinku, tai niinku osa kohtauksia on väritetty mustavalkoiseksi ja sitten niinku veri on punaista niissä. Että semmoinen niinku taiteellisia ratkaisuja. Tämä merkittävästi muuttaa tämä Blu-ray uusi versio, tätä vanhaa versio. Tässä ei mitään mustavalkoisia kohtauksia. Ja tässä on pidennetty kohtaus, missä on, niinku, siis on tämä pankkiryöstökohtaus takaumana. Eli tämä leffa alkaa niinku suoraan niinku periaatteessa siitä, kun näytetään takaumassa, kun tätä ammutaan sitten, mutta tässä on vielä enemmän sitä pankkiryöstä, tai siis niin kuin on kokonaan se kohtaus. Joten kummallista tämä versiohallinta kyllä tässä leffassa, ei kyllä oikein niin kuin osaa muuta sanoa siinä, mutta niin kuin oikein hyvä elokuva, käärmeitä, vauvanperseitä, ilotulitteita, verta, pistooleita, räjähdyksiä, kaikkea tungetaan niin kuin naamaan, ja tämä loppuu vielä semmoiseen hirveän semmoiseen karnivaalin omaiseen niin kuin, tiedätkö, lopputekstijaksoon, missä niin kuin just kaikki niin kuin best of kohtauksia näytetään siinä, että tämä on ihan mahtava kyllä niin kuin tämmöinen niin kuin 3D-experience, siis voisin sanoa, että tämä on niin kuin semmoinen party-elokuva, jos nyt kaikilla jostain syystä olisi 3D-lasit päässä, niin tämän kun pistää pyöri, niin kyllä siinä varmasti niin kuin moni niin kuin ihastellen varmaan katsoo tätä kyllä. Ja siis ihan ilman 3D-efektiä, niin kuin tämä on kyllä niin kuin mun mielestä niin kuin ihan solid tämmöinen kostolänkkäri kyllä. Joo, helposti 4 tähteä, ihan helposti kyllä. Mä annan kyllä niin kuin, siis niin kuin, tämä on tosi hyvä. Sitten sama porukka teki vielä toisenkin elokuvan sitten vuonna 1983, pari vuotta myöhemmin teki sitten tämmöisen kuin Treasure of the Four Crowns, eli nyt oltiin sitten Indiana Jones nähty sitten teatterissa, ja tosiaan niin kuin jätettiin länkkärin tomut jalkoihin ja alettiin tekemään Indiana Jonesia, ja samalla porukalla sitten, eli Tony Anthony, Ferdinand Jolle ja Kene Quintamo. Ja samoja näyttelijöitäkin tässä on kyllä, kuten toi. Francisco Rabal, muistaakseni molemmissa kyllä. Mutta joo, tai ainakin Gene Guintano, eli siis tämä sama äijä, mikä oli kertonut poliisiopiston ja sitten näytteli niin myös näissä, mutta joo, anyway. Tämä oli semmoinen leffa, minkä mä odotin tosi paljon, että pääsen näkemään, koska siis tämähän on julkaistu, tämä Coming at You, tosiaan varmaan 10 vuotta sitten, mutta tämä oli ihan tuli vasta 2022 kesällä, tämä Treasure of the Four Crowns, tämä Kino Lorberin 3D-laitoksena, 3D Film Archivelta sitten. Tätä odottelin tosi paljon, ja sitten kun kattelin, siis se alkukohtaus on ihan mahtava. Se on ihan samaa tätä niin kuin tämmöistä niin kuin tosi taiteellista ja kokeellista elokuvaa, niin kuin tuossa oli melkein koko elokuva sitten toi Coming at You. Eli Tony Anthony, mikä on Indiana Jones, tämän köyhän miehen Indiana Jones, menee semmoiseen vanhaan linnaan sitten, ja siellä on kaikennäköisiä ansoja, ja sieltä se sitten löytää tämmöisen joku Armor of God tai joku mikä näitä jumalten jotain tämmöisiä
jotain maljoja. Siis niinku four, ei kun niin kruunuja tietysti, koska four crowns, eli nämä four crowns on semmoisia, missä niinku näillä ilmeisesti pystytään niinku hallitsemaan koko maailmaa näillä sitten, ja tämmönen kultti niinku haluaa nämä kaikki sitten, ja Tony Anthony hakee se ensimmäinen. Sitten niitä pitää mennä pölliin nämä toiset ja näin. Valitettavasti tämä alun jälkeen tämä filmi vähän lässähtää, koska tämä keskittyy taas niin väärin asioihin, mitä ei niinku 3D-elokuvan tarvitse pisää sisällä, että tämmöistä niinku juonen kehittelyä ja paljon niinku dialogia ja tämmöistä, että niinku se oli vähän bummer kyllä. Sitten tässä on tosi pitkään niin kuin lopussa, kun ne menee, murtautuu sinne, eli siis se heist-kohtaus kestää niin kuin mun mielestä tolkuttoman kauan kyllä. Mutta kuitenkin lopussa sitten on hyvää tavaraa, on selvästi niin kuin apinoitu kadonneen aarteen metsästäjistä sitten, kun tämä Four Crownsin voima todellakin pääsee kunnolla valloille ja sieltä tulee oikein naamat sulaa ja semmoista, niin siinä päästiin niin kuin siihen itse asiaan, mutta valitettavasti tämä ei ollut kyllä läheskään niin iskevä ja tehokas kuin sitten tämä alkuperäinen näiden herrojen yhteistyön tulos sitten. Mutta kyllä tämä nyt on kuitenkin plussan puolelta, annetaan nyt se 3 tähteä, ehkä vähän 3 ja miinus, mutta niin kuitenkin kannattaa katsoa, jos tosiaan niin kuin on. Siis tykkäsi tosta myös Coming at Justa. Niin. Sitten yksi elokuva vielä, eli 83 vuoden, oi, Friday the 13th 3, tai pitäisi sanoa Friday the 13th 3D, eli tässä mulla on Scandi Blu-ray, mikä ei sisällä 3D-versio, mutta onneksi sitten Shout Factory tai Scream Factory toi sitten Blu-ray-boksi, ja tänne he saivat sitten kuitenkin restauroitua niin siihen tämän 3D-versio, ja tääkin oli semmonen, mikä pitkään on ollut siltä, vitsi kun näkisi jossain, ja nyt se tulee, jee! Tää oli itse asiassa mun niinku yksi semmonen key selling point kyllä, että miksi halusin nimenomaan sen Scream Factorin boksin. Mä en ole ihan varma, onko tämä 3D-versio missään muussa boksissa julkaistu sitten. En ole varma, mutta varmaankin jos tiedät, niin pistä sen tuohon kommentteihin sitten. Joo, eli tässähän Jason herää kakkosen osumista ja sitten lähtee heti tappamaan taas. Eli ei tästä nyt varmaan juonta tarvi enempää selittää, eli mähän tein sen pitkän Friday the 13th videon silloin aikana. Eli Jason palaa Crystal Lakeille ja tässähän se saa jääkiekkomaskin ja tässähän on ihan hyviä tappokohtauksia, mutta kuitenkin tässä videossa keskitytään näihin 3D-juttuihin, joten tässähän on paljon kaikkea hauskaa paskaa, eli jojoo pyöritetään katsojen edessä ja sitten tietysti klassisessa kohtauksessa, missä Jasoni puristaa äijän pään, vai oliko se naisen pään, niin se sillä lailla kasaan, että silmä lentää kohti ruutua ja sitten tietysti kun se ampuu harppuun alle, se lentää silmä. Ei tämä nyt mikään maailman eniten niin kuin sellainen vakuuttavin 3D-elokuva ja sitten ehkä vähän tämmöinen niin kuin tunnettu franchise taipuu kauhean huonosti sitten näihin 3D-juttuihin, koska niin kuin se on jo niin kuin tehty, kun siinä ei voi ehkä tyylin kanssa, ei voi revitellä sillä lailla, kuin mitä ehkä kuuluisi aiheeseen niin kuin tässä kalpeissa kostajassa sitten, niin tässä ei voi semmoista niin kuin tehdä niin kuin ihan avant-garde-elokuvaa sitten kuitenkaan, mutta kuitenkin niin kuin, kyllä mä sanon sitä overall, että Friday the 13th, Part 3D on kyllä niin kuin sarjan ehkä parhaimmistoa kyllä. Ei nyt ehkä paras, mutta sanotaan, että on ainakin siinä top 5:ssä mukana. Mä en muista, mihin kohtaan mä sen siinä tein siinä mun Friday the 13th maratonin videossa, mutta kuitenkin se on hyvä kuva kyllä. Ja oikein ihan jees 3D. Ja oli hieno nähdä se kyllä sitten lopulta sitten tänä 3D Blu-rayinä sitten, että se oli fine. Ja mä annan tälle videolle, niin annetaan sille 3,5. Mennään nyt, ollaan hyvällä tuulella, annetaan 3,5 tähteä kyllä Jason 3D:lle, jes. Ja tästä on hyvä aasinsilta sitten seuraavan saman vuoden toiseen 3D-superhittiin, eli Jaws 3D, mutta sen mä pistän tonne roskasäkkiin sitten, että sitä saadaan siellä ihmetellä, ja mulla on muutama muukin filmi sitten sinne roskasäkkiin kyllä, joo. Mutta joo, ei mitään, hei, kiitoks kun katsoit, ja jos sulla tuli kysyttävää 3D-Blu-rayista tai jostain näistä 3D-elokuvista, niin pistähän kommenttia ja paina tykkää, jos tykkäsit, ja tosiaan tilaa kanava, jos et on vielä tilannut, ja jos todella paljon tykkäsit, niin pistä siihen superkiitosta, ja jos todella paljon tykkäät kanavasta, niin paina, että liity kanavan jäseneksi, oi, ja hei, me palataan sitten ensi kerralla seuraavissa ohjelmissa, ja nyt toivotan sinulle oikein hyvää päivän jatkoa, ja kiitoksia vielä kerran, moi!